No niin, nyt sitä on tullut tänne Hervantaan. Katsokaa, missä ollaan. Ja tässä jonkun verran ollut. Täällä on näitä sorsia. Tullut tähän, istuskelen tässä. Ja tällaista ja pyöräily on mennyt mukavasti, lähti hyvin rullaan pyöräily. Ja... Joo, katsotaas nytten. Meikäläisellä olisi nytten täällä. Tehdään testi. Testissä olisi tämmöstä. Kiitos lahjoituksesta. En tiedä mitä on. Siinä on joku linnunkuva. Sesamin siemeniäkö nää sitten on? Lintusiemeniä. Lähdetään sitten katselemaan ja maistelemaan, kun saadaan tää, kun täällä nyt tuulee jonkun verran. Siinä on fillari siellä. Ja tossa on noin, ennen kuin lähdetään aukaseen, niin noin ravintoarvot. Mitä tää vaatii? Siinä on vähän, mä en ole tänään paljon mitään syötäkään, niin pitää syödä tämmöinen, täällä nyt tuulee. Eli ton semmosen suklaisen donitsin on syönyt ja sitten tommosen niin kun yhden suklaisen donitsin, semmosen ison, missä on reikä keskellä, iso donitsi. Ja sitten siinä oli suklaata päällä, niin sellaisen yhden ja sitten aamulla kahvin kanssa ja sitten pienen, ja sitten tuossa iltapäivällä yhden pienen pesto mini snack. Eli sellaiset on tänään syönyt, enkä mitään muuta sitten ei. Taas nyt katselen, kun saadaan tää, ja tässä oli nämä ravintoarvot. Lähdetään katseleen tämän makua, ja minkälainen tää sitten on. Siinä polkupyörä, saatte siinä hetken katsella. Täällä vähän tuulee. Lähdetään sitten katselemaan makua. Haju ei ole minkälainen, mutta maku. Tää on aika semmonen sokerinen, niinku siinä, niinku ne fitness murot. Mitäs tässä oli, katsotaan. No. Tässä oli jonkunlaisesti, salttia tässä oli 0,3, proteiini 12. Sitten on tässä nyt jonkunlaisesti näitä kaikenlaisia, mutta mitä mä sanoisin nyt? Sanotaan. No 3/5 tämmösiä. Joo. Tällaisille linnun... Mitä hiton linnun siemeniä nää onkaan, niin 3/5. Arvosanaks täällä ja... Joo, mä jatkan tästä johonkin kohta ja... Käyn sitten kävelemässä ja kattelemassa lintuja ja... Ainakin sorsia. Ja tommosta ja... Juu, hyvä pyöräily tästä taas tulee täällä. Joo, niin, ennen kuin mä lähdin, tai ennen kuin mä pesin pyykkiä ja lähdin pyöräilemään, niin mä soitin äitille ja kysyin, että jos se olisi tänään. Kun on näin mahtava ilma, niin... Tässä on vähän varjosaa onneksi, niin tänään. Jos se olisi lähtenyt, että olisi käyttänyt mua mattoja peseen, että menen peseen mattoja. Se, että itse mattolaiturille peseen pyykkiä, niin tulee video sitten, jos, kun perjantaina on menossa. Niin ajattelin, jos saisi jonkinlaista tunnelmaa, kuinka meikäläni on mattopyykillä. Jes,
kun on sellainen paikka, mihin saadaan matot kuivumaan, niin sitten saisi omat matot pestyä ennen kuin ne sellaiset kylmät säät iskee, että niitä sitten pääsee peseen, kun ne kerkii kuivuakin sitten. Nyt jos perjantaina heti 10:00 lähtisi, ottaisi matot, niin kyllä mä jotain yritän saada mattopesusta jotain pientä videoa sitten jo. Tämmöstä. Mä syön tän loppuun ja lähden tästä kohta johonkin päin. Ei muuta kuin näihin siemenimäisiin tunnelmiin täältä tähän.